Mennäänpäs tänään YouTubeen katsomaan mitä mun kanava on tuottanut. Oma kanava. 2 subscriberia. Pakko tehdä spesiaali. No päivää kaikille epätupaajan katsojillemme tässä YouTuben ihmeellisessä maailmassa. Siis jos ette alusta ymmärtänyt, mulla on 2 subscriberia. Elikkäs mä teen spesiaalin. Mä teen spesiaalin Flappy Smashista. Kyllä, koska Flappy Splashy Fish on lataamassa, päivittymässä, ihan sama mitä. Niin. Pum, pum, pum. Niin. Oikeesti kiitti tosi paljon kaikista näistä 2 tilaajasta. Oikeesti se on hienoa. Kiitokset kuuluu niinku kyllä suurimmaksi osaksi Leiska 7, joka loi tän mun kanavan. Tunnette sen mun aikaisemmasta videosta Nevinä. Joo. Mä pistän sen descriptioniin sen nimen, jos et muista sitä. Niin, et. Siis 2 tilaajaa. Ihan mahtava meininki. Mut ei tässä hullutori.fi. Mä pelaan vielä tän pelin. Sitten video varmaan loppuu siihen. Mut oikeesti 2 tilaajaa. Se oikeesti 2 tilaajaa. Melkein yhtä paljon kuin mun vanhalla kanavalla. Mut siis ei siinä ollut mitään muuta kuin moro poro haistaa.